Joo, tässä on tullut taas vähän nuffia värkättyä. Mä siinä käytin näitä imuventtiiliä jousia irti näitä kahta keskimmäistä. Ja mä huomasin siinä vielä kun mulla oli ne keinuviut tässä paikallaan, mä pyöritin konetta niin, että yksi imu oli ihan pohjassa. Sitten mä yritin vääntää sitä alas vielä tätä venttiiliä, niin se ei liikkunut yhtään. Sitten mä väänsin tätä pakoventtiiliä ja se meni paljon alemmaksi mitä tää imuventtiiliä. Sitten kun mä käytin irti, niin siellä oli jäänyt jälki sinne, että se oli niinku aina pohjannut pikkusen nuo venttiilit. Ne oli ne hienot kupit, mitkä siellä alla on, jos joku tietää nuffeista tai näin, niin tietää mistä mä puhuisin. No imuventtiili ohojuurien päällä semmonen kuppi, mikä pitää sisällään tämä venttiilikume ja tämmöset, niin se oli vähän turhaa iso, kun niitä ei löydy ei yhtään mistään. Purkkaamolta joka paikasta kysynyt, niin ei oo löytynyt. Ja mä sitten ne teetätin yhdellä kyläsepällä, ja niistä tuli pikkusen liian paksut. Mä nyt sitten hivaasin niistä pari milliä pois, tai joku 1,5 milliä. Nyt siellä ainakin pitäisi olla riittävästi tilaa venttiileillä liikkua, jos tuntuu, että ne vielä pohoja jättää vähän isommat venttiilivälykset sitten. Vielä pitää tää nelos- ja ykköspytyyn imuventtiileille tehdä sama homma. Mä kansi paikallaan tein sen vaan silleen, että mä pyöritin konetta niin, että nää kaksi keskimmäistä mäntä oli ihan niin ylhäällä, kun ne menee, niin ne pitää nuo venttiilit paikallaan. Siellä joku 3 milliä väliä venttiileillä ja männällä, niin sen pystyy tekemään silleen ihan hyvin. Ja mullahan mä menin siitä se yksi keinu poikki, niin silloin viimeksi kun mä sitä käytin, niin mä se hitsasin ja sitten kun se pohjas uudestaan, niin se meni uudestaan poikki. Mä nyt se toisen kerran hitsasin ja saa nähdä kestääkö. Mullahan on näitä hitsattuja keinuja jo. Tuossa on yksi ja tuossa on toinen ja nyt tuossa on kolmas. Saa nähdä, mitä tästä tulee. Ne maksaa 100 € aina per keinu niitä ruosteisia Jeesuksen aikaisia keinuja, mitkä saa suurin piirtein koneesta kokonaan alusta loppuun uudestaan, että saa sopiin paikoille ja silloinkin niissä saattaa olla niin väliä, ettei niillä tee mitään. Niin. En sitten viihtinyt ruveta sitä hommaa menee ollenkaan. Siinä on muuten hyvä venttiilivinka. Ja jos joku meinaa ottaa venttiiliä näin kansipaikolla. Toisella kädellä vaan tuosta painaa, toisella kädellä ottaa kiila pois ja laittaa takaisin. Sitten mä oon täällä vähän siivonnut. Niitä rupees löytyy näitä pihtejä, kun vähän siivos. Mä Valtran työkalupakinkin tyhjensin. Siellä oli apulantapalleroitteen ja veen sekaista mössyä, missä ne oli lilluina. Oli ihan umpiruosteissa mä ne rälläkällä ja sillä teräsharja päällä putsasi ja sitten dippasi massikan vanhassa etuakseliöljyssä. Niistä tuli sitten ihan hyvät ja sitten putsasin vaan sahanpurulla pois. Sitten mä tein tänne maailman kauneimman hyllyn, mikä kestää isältä pojalle ihan vaan kaikkia spraypurkkeja varten. Ja ei
ei paista aurinko niin kovasti tuohon, että ne sinä jysähtäis. Eikä täällä ei muutenkaan aurinko paista, niin vaikka koko kesä on pihalla täys purkki ollut, niin ei oo jysähtänyt. Jysähtänyt ainakaan vielä ikinä tommonen. Sitten on tullut pari pyöriä laitettua Valtrahan ja TM-hän. Fiattiin me ei nyt varmaan laitetakaan. Laitetakaan, ellei sille jotakin käyttöä keksitä. Minkä takia pitäisi pari pyörät siinä olla. Ja, mitäs muuta. Se nyt oikeastaan mitään hirviä erikoisia on. Mä en oo täällä hirviämmin kerennyt nyt olehenkaan tai mitään tekeen. Tässä olisi vielä putsaamista tämä pöytä ja tästä vielä nämä pikku tilipehöörit ja sitten tässä on oma alansa ja sitten saa nähdä, jos kerkiä ja jaksaa, niin tekee tuonne varaston puolelle tilaa ja tekee sinne kunnon telineet näille kaikille rautaromuille. Nämä on tähän nyt vuosien saatossa kertynyt tähän tämmönen läjä. Sitten sais tuo seinä ihan hyvin käyttöön. Se on puuta, niin siihen on hyvä laittaa kiinni kaikki. Tai tehdä hyllyä ja tämmöstä ei saa paremmin vielä entuudestaan nuo kaikki romut sinne sitten talteen. Tuohan me tehtiin, on se nyt varmaan 10 vuotta tehtiin hylly, niin se on täynnä kaikkia jouttavaa tilipehööriä. Sekin voisi olla vähän pienempi vaikka tuo hyllyjen väli ja yksi hylly vaikka enemmän, niin tulisi paljon paremmin tuo tilaa käytetty. Eihän sitä, jos se on edes 30 senttiä korkeaa ja kyllä sinne silti mahtuu 90% työkaluista, mitä sinne tulee laitettua. Ja. Tässä pitää jossain vaiheessa, kun kerkiä, niin ottaa vielä tämä vekoti auki kokonaan, tankkia, rattia. Tuo välipalikka pois, kahtua sinne, että riittääkö, että uusii sinne tämä kytkijakseli, sen laakeri, mikä on täällä kytkimen päässä vai pitääkö sinne laittaa uusi asetelma ja näin. Mä en muista yhtään, että missä kunnossa se oli, mutta muistelisin vähän, että siitä oli niitä kieliä poikki. Ja kytkiikin siinä pikkusen luistaa siinä. Se on nyt niin hyvässä tehua, että kun siellä lähtee ajaa ja lyö kaasun pohojahan, niin sitten tiettyjen kierroksien jälkeen ei rupeaa vaan kytkin lyömään tyhjiä. Vaikka ei ole mitään perää, sehän muuten vaan kiihyttää meneen. Ja. Sitten saa nähdä, että kun mulla on tuolla tuli käytettyä tuolla koneessa sitä lohkopaikkausainetta, että rupesko se pitäähän vai mikä. Se vähän on ollut, kun se on se kytkijakseli väpättäys siellä ja se on terissyt niin kauheasti tää koko vekootti, että mä luulin, että se on vaan semmoista ominaistärinää tälle vekoottimelle, mutta se niin on sitten ollut, kun se on tärissyt niin hirviästi, niin siellä ei ole oikein mikään paikka pysynyt tuolla, että niin aivan hirviä ollut se tärinä. Tällä mä muistan, kun mä ennen ajelin tällä pitempiä matkoja, niin 10 kilsaa ajoin, niin se oli ihan kokonaan käsistä ja jaloista tunto pois se. Niin kauheasti tärisi, että ei mitään. Juu. Eipä tässä sen kummempia. Sen kun saa tuon venttiilipuoleen ja kytkimen rempattua ja sitten jos vielä se lohko saattais pitää. Sitten mä en ainakaan näe, että saa mitään estettä, että
Tai oikeastaan keksi, että mistä se keksisi sitten hajota seuraavaksi, että jos niin ajattelee. Ja. Eipä sä nyt sen kummempia, mä et sä... Sä pistä Pentti 4 koneeseen laulahan vähän sulosävältä Spotifysta ja jatkan putsailua.